Désolée, je vais parler en français. Ce n'est pas du tout ma langue maternelle, mais la traduction de l'espagnol, c'était compliqué. Alors, je dois le faire en français. Anteeksi, ennen kaikkea, että puhun ranskaa. Se ei ole mun äidinkieli, mutta tulkaus onnistuu nyt paremmin ranskasta kuin espanjankielestä. Sen takia ranskaa. Bon, d'abord, je dois excuser, comme notre copine a dit, à Walter Bayer, mais il devait assister à un congrès très important, et c'est le congrès de Die Linke en Allemagne. Vous savez que la situation n'est pas du tout simple. Ennen kaikkea haluaisin, ja anteeksi, Walter Bayerin puolesta. Tiedätte, hänet on ilmoitettu tänne ja hän olisi pitänyt osallistua, mutta nyt hän joutuu osallistumaan Linken edustajakokoukseen Saksassa. Ja kuten tiedätte, tilanne siellä on aika moni. Ce week-end, nous allons parler des divisions de la gauche. Ce congrès, c'est un congrès et c'est très important aussi pour prévoir et assurer qu'une part importante de la gauche ne disparaît pas en Allemagne. Ja tämäkin näyttävä teemana on vasemmiston ajamassa. Tästä on myös kysymys Saksan Linken edustajakokouksessa. Ja Walter Bayer on myös siellä sen takia, että voimme varmistaa, että tämä hajaannus ei syvene, vaan pysymme. Bon, je dois dire aussi que je suis très contente personnellement d'être là. Je connais déjà beaucoup de monde du Parti communiste de Finlande. C'est ma troisième participation à votre fête. Et vous dire aussi que j'apprends beaucoup de vous. Et c'est très important. C'est que une des jeunes camarades a dit, interchanger des idées entre vous, c'est fondamental. Et j'ai appris beaucoup à Helsinki il y a 15 ans et à Jyväskylä il y a plus ou moins 9 ans. Haluaisin sanoa, haluaisin sanoa, että olen erityisen iloinen, että saan olla teidän kanssa tänään. Minulla on paljon ystäviä tässä Suomessa. Se on kolmas kerta, että minä osallistun tietokoneen festivaaliin. Minä opin hyvin paljon, kun käyn keskustelua teidän kanssanne ja kuuntelen teitä. Ja kuten nuori toveri on tässä jo ilmaissut ja sanonut, että näistä mielipiteen vaihtelusta opimme hyvin paljon. Osallistun eka kertaa 15 vuotta sitten Helsingissä ja sitten 9 vuotta sitten Jyväskylässä. Moi, je te propose que tu peux directement continuer la traduction sans que moi je parle en français à partir d'ici, mais et que tu me permets à la fin d'ajouter deux ou trois choses pour ne pas ennuyer les camarades. Maite mulle ehdottaa, että minä tässä nyt käännän, sanotaan se raaka tekstin, että hän on mulle lähettänyt. Ja sitten lopuksi hän haluaisi kyllä lisätä jotain tähän ja sitten tietysti käydä keskustelua teidän kanssanne ja vastata kysymykseen. No, onneksi, mutta tämä on nyt tässä, eli PGE, joka on Euroopan vasemmiston puolesta, haluan kiittää teitä siitä, että kutsuitte minut juuri. Ja olen hyvin iloinen voidessani olla täällä ystävien ja toverien kanssa. Tämä on jo kolmas kerta, osallistun juuri ja opin teiltä aina paljon tässä ajatusten vaiheessa. Euroopan parlamentin vaaleissa saavutetun huonon tuloksen jälkeen
on alkamassa monimutkainen ajanjakso. Sekä vasemmistoryhmään että Euroopan vasemmistoryhmän sisällä. Jälkimmäisessä tapauksessa Portugalin vasemmistoblokki, Suomen vasemmistoliitto ja Tanskan allianssi ovat kaikki ilmoittaneet lähtevänsä EV:stä eli vasemmistopuolueesta. Ja muut poliittiset voimat saattavat hyvinkin tukea tätä askelta muodostaen toisen eurooppalaisen puolueen ja aloittaen näin vasemmiston hajoamisprosessin, joka olisi mukaan vaihtoehto sosiaalidemokraatti. Täällä epävarmuuden kaudella on mielestäni tärkeää vahvistaa, että moniarvoinen eurooppalainen vasemmisto tarvitsee enemmän kuin koskaan poliittista ja sosiaalista yhtenäisyyttä. Yhtenäisyys moninaisuus, ohjelmallinen konsensus, jonka avulla me voimme vastata Euroopan unionin haasteisiin. EU, joka on entistä oikeistolaisempi, militarisoituneempi, epätasa-arvoisempi ja yhä riippuvaisempi uusliberalistisesta politiikasta ja Yhdysvaltojen hallinnosta. Mitkä ovat ne asiat, joiden vuoksi meidän pitäisi pyrkiä yhtenäisyyteen? Se, että joka kolmannelle Euroopan alueelle äärioikeiston kannatus on yli 30%. 5 maassa. Ranskassa, Itävallassa, Belgiassa, Unkarissa ja Italiassa äärioikeisto nousi kärkeen. EU:n ja Israelin valtion tärkein toimittaja, jopa Yhdysvaltojen ja Kiinan edellä, EU on Israelin valtion tärkein toimittaja, jopa Yhdysvaltojen ja Kiinan edellä. Kansanmurhan aikana assosiaatiosopimusta, joka velvoittaa Israelin kunnioittamaan ihmisoikeuksia, ei keskeyttänyt. EU:n lisääntyvä militarisoituminen ja sen ehdotus NATOa täydentäväksi strategiseksi kompassiksi ja sitten sen riippuvuus Yhdysvaltojen turvallisuudesta. Sen lisäksi uusi maahanmuutto ja turvapaikkasopimus, jonka mukaan maahanmuutto ei ole oikeus, vaan turvallisuustekijä. Talouden ohjausjärjestelmän uudistus, jolle voidaan aktivoida investointia, esimerkiksi 10% bruttokansantuotteesta vuoteen 30 mennessä on se määrä, joka tarvitaisiin täydellisen ja oikeudenmukaisen vihreän ja digitaalisen siirtymiseen, ja jolle voidaan säilyttää sosiaalinen yhteenkuuluvuus, jonka kulmakivenä on sosiaalisten oikeuksien eurooppalainen pilari. Vaarana on, että palataan säästöpolitiikkaan sen jälkeen, kun on hyväksytty uudet verosäännöt, jotka edellyttävät valtion velkojen maksamista. Ukrainan sota ja vaatimus tulitauosta sekä rauhankonferenssista, joka on saatava aikaan nojaten esimerkiksi Istanbulin vuoden 2022 sopimuksen. Euroopan uudelleen teollistaminen järkevällä, älykällä ja kestävällä politiikalla. Sukupuolten välinen epätasa-arvon loppu. Julkisten palvelujen puolustaminen ja kehittäminen. Joo, eli lopuksi ihan sitten lisää vielä jotain näihin ensimmäisiin kommentteihin. Eli vielä huomautus tässä. Nämä ovat vain muutaman syytä, joiden vuoksi meidän pitäisi pyrkiä lähentymiseen eroavaisuuksiin Euroopan vasemmiston sisällä. Euroopan vasemmistosta pitäisi tässä vaiheessa tulla yhtenäinen foorumi. Puolueiden foorum, liike, joka ehdottaa muulle eurooppalaisille vasemmistolle toimia ja sitoumuksia, joiden tavoitteena on pysäyttää äärioikeisto
ja uusliberalististen politiikan etenemistä sekä lopettaa Gazan kansanmurhan ja Ukrainan sodan. Merci beaucoup. Seulement trois choses plus. Première, le nouveau parti européen a entre ses membres une différence fondamentale sur les sujets de l'OTAN. Il y a des partis comme une part de l'alliance de gauche de Finlande. L'alliance rouge verte et la Danemark, qui sont pour entrer à l'OTAN. Et il y a des partis comme Podemos ou comme la France insoumise, ils sont tout à fait contre. Alors, c'est bizarre. Je ne sais pas comment ils pourront coexister avec cet scénario. Première remarque. Ensimmäinen huomautus, joka koskee tätä uutta eurooppalaista vasemmistopuoluetta, joka kutsuu itsensä allianssi. Euroopan allianssi. Niiden puolueiden keskiössä, jotka ovat muodostaneet sen, on olemassa kuitenkin aika suuri. Ne näkee hyvin eri tavalla, eri näkökulmasta esimerkiksi NATOa. Kuten tiedätte, Suomen Vasemmistoliitto, myös Tanskan, onko se vihreä punainen allianssi, suhtautuvat myönteisesti. Kun taas Podemos Espanjasta ja France Insoumise Ranskasta ovat radikaalisti, vastustaa radikaalisti NATOa. Tuntuu hyvin erikoiselta. En tiedä, miten ne pystyy sopimaan nämä erilaiset lähestymistavat niin kuin yhden puolueen sisällä. Afortunadamente, el partido, heureusement, le parti de la gauche européenne, dans ses documents, dit non à l'OTAN. Alors, bon, une petite différence. Deuxième question. Nous devons être la gauche très attentive au sommet des BRICS à Kazan qui aura lieu entre le 22 et le 24 octobre. Parce que dans ce sommet-là, en Russie, on va prendre des décisions très importantes. Des décisions qui vont faire beaucoup de mal aux États-Unis. Entre autres, il y a beaucoup de pays comme Cuba, comme Venezuela et d'autres qui ont demandé déjà d'entrer au BRICS. On va voir ce qui se passe, mais ce sommet-là est fondamental. Ça, c'est le deuxième point que je veux que nous avons dans la tête. Puisque c'est la semaine prochaine. Lopuksi koskien Euroopan vasemmistopuoluetta. Tiedätte, meidän asiakirjassa lukee hyvin selkeästi ei NATO. Sitten toinen huomautus koskee BRICSin tulevaa huippukokousta, joka pidetään 22.–24. lokakuuta Venäjällä Kazan kaupungissa. Sieltä on odotettavissa hyvin pitkälle menevät ja tärkeät päätökset. Päätökset, jotka varmasti myöskin sanoisin, pistävät ahtaalle tietynlaisia USA-politiikan tavoitteita. Esimerkiksi sellaiset maat, Venezuela ovat jo virallisesti anonut jäsenyyttä myöskin BRICSin organisaatioissa. Totta kai täytyy odottaa ja katsoa, minkälaiset tulokset siinä syntyy, mutta ilman muuta kysymys on erittäin tärkeästä tapahtumasta. Y termino, j'ai fini. Parlons du blocus de Cuba et de le fait que Cuba soit
dans la liste des pays terroristes. Que de nouveau, le 30 octobre va passer par la votation où presque tout le monde va voter contre que Cuba soit là et il y aura les États-Unis, Israël et quelques Sikhs plus qui vont voter pour, malheureusement, mais ça, ce n'est pas une question esthétique, lutter contre le blocus. C'est une question humaine, des droits humains. On ne peut pas continuer à permettre la situation où se trouve aujourd'hui Cuba. C'est le peuple de Cuba qui est en train de souffrir. Maintenant, avec presque toute la journée sans lumière, avec tout ce que ça implique pour les aliments et pour les personnes. Ça, c'est essayer de nouveau de détruire une révolution d'une manière absolument inhumaine. Alors, nous devons, chacun, chacune de nous, tous et toutes nous, avec nos amis, avec notre famille, avec nos collègues, expliquer tout ça. Alors, je finis en disant, Viva Cuba y abajo el bloqueo. Ja lopuksi haluaisin puhua vielä Kuuban koskevasta saarosta ja siitä, että USA pitää sitä yhä vielä niin kuin terrorismin sponsoroivana maailmanlistalla. Mitä meidän pitäisi tehdä? Me tiedämme, että 30. lokakuuta tästä äänestetään taas YK:ssa lähellä 100% kaikista äänestäjistä äänestää sen puolesta, että tämä loppuisi. Paitsi Israel, USA ja muutama heidän apumaita, jotka varmasti sitten äänestävät tätä päätöslausuna vastaan. Valitettavasti tästä on kysymys ei pelkästään jostakin kauneusvirheistä tai esteetikasta, hän sanoi, ei. Kaupan saarton vastustaminen tarkoittaa, että me puolustamme ihmisoikeuksia. Me emme voi sallia uudestaan, että Kuuban kansa tässä kärsii. Esimerkiksi heillä on suuria ongelmia, heillä ei ole sähköä 24 tuntia päivässä. Paljon näitä sähkökatkoisia, jotka taas aiheuttaa muita vaikeuksia. Näiden USA ja sen kumppaneiden osalta kysymys on vain siitä, että halutaan taas tuhoa yhden vallankumouksen. Me emme voi sallia siitä. Me, meidän ystävämme, meidän perheemme, meidän täytyy selittää tässä kaikkialle. Ja haluaisin lopuksi vielä sanoa, viva Cuba, viva Cuba. Kiitos ja jatketaan sitten alustavilla puheenvuoroilla. Haluanko Piitris seuraava? Hello, good morning everyone. Thank you for the introduction and thank you to my people. It's warm words in the middle of what my country is facing in the last hours. It means a lot to us. And I had written a speech to try to concentrate the main ideas. I would like to share this festival with all of you. And it reads like, dear Tina, my dad, and members of this, dear friends, all present here today. First of all, I would like to thank the invitation made by the Communist Party of Finland to this festival, proof of the irreputable role of the press in the service of the people and their novel ideas. This was a principle defended by the apostle of Cuban independence, José Martín, when he founded the Cuban Revolutionary Party and the newspaper named Patria, an informative organ of the revolution that restarted a
against Hispanic colonialism in 1895 and triumphed in 1959 after neocolonialism that we were subjected from the United States. Mä yritän tässä nyt yksi tempore muuttua tulkiksi ja kääntää tätä sitten suomeksi, jotta sitten kaikki nekin, jotka eivät niin sujuvasti englantia puhu, pysyvät kärryillä. Aluksi Beatrice halusi kiittää Maitea siitä, että hän otti esille tämän Kuuban vaikean tilanteen, ja sen jälkeen sitten tässä tulee tämä hänen puheensa. Kiitos Tiina, Maite, SKP:n jäsenet ja kaikki ystävät täällä salissa. Ensiksi haluaisin kiittää tästä kutsusta, jonka Suomen kommunistinen puolue on minulle tehnyt tänne festivaalille osallistumisesta. Tämä festivaali osoittaa sitä tärkeää roolia, joka medialla ja lehdistöllä on ihmisten ja heidän ajatustensa palveluksessa. Tämä oli ensimmäinen periaate, jota noudatti Kuuban vallankumouksen aloittaja ja innoittaja José Martí, kun hän perusti Kuuban vallankumouspuolueen ja sen lehden Patrian, joka toimi informaatiovälineenä vallankumoukselle, joka alkoi Espanjan hallintoa vastaan 1895 ja johti sitten lopulta Kuuban vallankumouksen 1959, kun uuskoloan kolonialistinen Yhdysvaltojen valta saatiin haastettua. And I appreciate the opportunity even more because the press used to silence relevant issues about my country, and almost never it is to highlight the values and efforts of each Cuban to continue a fair and equitable social project, such as the Cuban Revolution, but to defame their transcendences and successes. Haluan myös kiittää mahdollisuudesta sen takia, että media ja lehdistö usein vaikenee tärkeistä aiheista koskien maatani. Ja melkein koskaan se ei nosta esille niitä arvoja ja sitä työtä, mitä kaikki kuubalaiset ovat tehneet ja tekevät oikeudenmukaisen ja tasa-arvoisen sosiaalisen projektin eteen, jonka nimi on Kuuban vallankumous, vaan tätä vastaan hyökätään ja sitä vähätellään. Despite the results obtained by Cuba in education, medicine, biotechnology, and sports, just to mention a few examples, it is hardly thought about it in the so-called international press, because it highlights the performance of a small socialist nation from the Caribbean that has obtained by dedication and strength its international prestige. Vaikka Kuuba on saavuttanut merkittäviä asioita koulutuksen, lääketieteen, bioteknologian ja urheilun saralla, muutamia mainitakseni, ei juuri koskaan puhuta, näistä ei juuri koskaan mainita kansainvälisessä lehdistössä, koska se nostaisi esille sen, mihin pieni sosialistinen valtio Karibialta on pystynyt sen omistautumisen ja voimakkaan päämäärätietoisuuden ansiosta. Just to mention a few examples, in the recent Olympics held in Paris, our country was in the 32nd place in the medal table. Consider our most difficult performance in the last 6 decades, and yet we obtained 9 medals in total, when we know that first world nations did not manage to put their name in the Olympic table and not mention anyone. Also, a Cuban champion, Mijail Lopez, won his Olympic gold in Greco-Roman wrestling for the 5th consecutive time and was ranked among the greatest in the Olympic history. It is just a proof of what the revolution sowed and has reaped since 1959. Äskettäin pidetyissä Pariisin olympialaisissa maamme oli 32. sijalla mitallitilastoissa. Kun ottaa huomioon, miten vaikea tilanne on ollut viimeiset vuodet,
Ja me siltä huolimatta saimme 9 mitalia kaiken kaikkiaan. Ja tulee myös ottaa huomioon, että monet ensimmäisen maailman maat, eurooppalaiset maat, eivät saaneet nimeään ollenkaan olympiarekisteriin. Myös Kuuban mestari Mihain Lopes, joka voitti olympiakultaa kreikkalais-roomalaisessa painissa 5. kerran peräjälkeen, liitettiin suurimpiin saavutuksiin yltäneiden ihmisten listalle olympiahistoriassa. Tämä kaikki todistaa, että mitä vallankumous on saanut aikaan ja mitä nyt voimme sen ansiosta saavuttaa vuoden 1959 vallankumouksen takia. But to talk about Cuba, the international media tried to erase the country results and highlight the difficulties that may exist without mentioning the causes before highlighting the facts. Mutta kun puhumme Kuubasta, kansainvälinen media yrittää aina poistaa maan saavutukset ja nostaa esille vaikeuksia, joita edelleen on paljon, eivät ilman, että mainitaan kaikki nämä, mitä olemme onnistuneet saavuttamaan. A recent example of this occurs a few hours ago. Our country's energy system showed the cracks that the United States economic sanctions have caused over 6 decades. The established global press refers to the blockout and shoots our government, while the information silences the fact that the real cause of this is the US blockade against our country. Viimeisen esimerkki tästä tapahtui juuri muutamia tunteja sitten. Meidän maamme energiasysteemi romahti tai on vaurioitunut ja romahti Yhdysvaltojen taloussaartojen saaron takia, jota se on jatkanut yli 6 vuosikymmentä. Vakiintunut maailman lehdistö viittasi tähän, korosti pelkästään sähkökatkoa ja syytti siitä hallitustamme, mutta unohti mainita samassa yhteydessä faktan, että itse asiassa koko tämä tilanne johtuu Yhdysvaltojen kauppasäärosta, jota se pitää yllä maatamme vastaan. Thank you, Tina. The Cuba report's entitled Under United Nations General Assembly Resolution 78+7, entitled Necessity of Ending the Economic, Commercial and Financial Blockade Imposed by the U.S. of America Against Cuba, recent presented mentions that. Kuuba on mainittu, Kuuban raportti, jonka nimi on hetkinen, mutta tengo que traducir este es un poco complicado. Kuuban raportti, joka on nimetty kans YK:n yleiskokouksen päätöslausema 78/7 nimellä tarve päättää taloudellinen, kaupallinen ja finanssisaarto, jonka Yhdysvallat on asettanut Kuubaa vastaan, mainitsee seuraavasti. From March 2023 to February 2024, the effects of the energy and mining sector were also noteworthy and amounted of 3,088,239,80, one of the most reprehensible actions because of its cruelty and violation of international law has been the prevention of fuel shipments to Cuba since 2019. That year alone, 53 vessels and 27 companies were penalized by the US government. This is a new form of blockade, not previously applied, but directly in line with the efforts to threaten, coerce, instill fear, and sanction anyone involved in the supply of fuel to Cuba
from shipping companies to insurance company, reinsurance company, banks, individuals, and governments. The damage resulting from this persecution are considerable. The economic blockade has also exacerbated financial and credit access constraints to repair the country thermoelectric plants and acquire the technologies and to the strategic sector of the national economy. As a result, there have been constant interruption in power supply, generating stress, emotional exhaustion, and anguish in the population, jeopardizing the cooling and cooking system in homes, while having a cross-cutting impact on productivity in hindering the proper functioning of the country. No country can ever function without engine. That's a reality. Marraskuusta 23 helmikuuhun 2024 vaikutus energia- ja kaivossektorille on erittäin huomattava ja se on kaiken kaikkiaan ollut 388 miljoonaa 239 000 830 Yhdysvaltain dollaria. Kaikkein vaikuttavin toimi on syntynyt siitä, että on rikottu kansainvälistä lakia ja on estetty polttoainekuljetukset Kuubaan jo vuodesta 2019. Jo pelkästään tuona vuonna 53 alusta jo 27 ja 27 eri yhtiötä saivat rangaistukset Yhdysvaltain hallitukselta. Tämä on uusi saarron muoto, jota ei aikaisemmin ollut olemassa, mutta se on täysin linjassa niiden toimien suhteen, joiden tarkoituksena on kylvää pelkoa ja rangaista kaikkia, jotka ovat mukana toimittamassa polttoaineita Kuuballe, niin näistä laivayhtiöistä, vakuutusyhtiöistä, rahoitusyhtiöistä, pankeista, yksittäistä ihmisistä kuin hallituksistakin. Nämä aiheutuneet vahingot ovat hyvin merkittäviä. Taloudellinen saarto on koko ajan pahentunut ja pahentanut finanssi- ja rahoitusala sopimuksia ja tehnyt mahdottomaksi korjata maan lämpövoimalaitoksia ja korjata ja hankkia teknologiaa ja polttoainetta, jota tarvitaan tasaisen virrantuoton takaamiseksi koko väestölle ja strategisille kohteille ja alueille. Tämän takia ei on ollut jatkuvasti katkoja sähkön ja energian jakelussa, mikä aiheuttaa valtavaa stressiä ja väsymystä koko populaatiolle tai siis kaikille asukkaille ja vaarantaa niin jäähdytyksen kuin esimerkiksi ruoanlaittomahdollisuudet kodeissa ja vaikuttaa valtavasti tuottavuuteen ja estää koko maan normaalin toiminnan, koska on selvää, että mikään maa ei toimi ilman sähköä. As our foreign minister Bruno Rodriguez Padilla denounced at the recent opening of the UN, United Nations General Assembly, and I quote, the US has clearly continued to engage in the pernicious and unreasonable attempt to determine and control Cuba's destiny. It is an all-ambitious anchor in the Monroe Doctrine, which defines the imperialist and hegemonic nature of the U.S. policy towards Cuba and the region of our America. The economic, commercial, and financial blockade is also a political, technological, and communication blockade. It has been conceived to destroy the Cuban economy, this being one of its main aggressive weapons. It seeks to cut off the country's financial revenues, bring about the collapse of the economy, and create a situation
of political and social instability. The damage it's caused is visible and undeniable. It has an impact on the life of all Cubans. It is accompanied by the most ferocious disinformation and slanderous campaign, perennial attempts to interfere in Cuba internal affairs, and the complicity, tolerance of groups from the US territory that perpetrate violent and terrorist attack against Cuba. The siege to conceive has been reinforced with Cuban inclusion in the US in the United States Department arbitrary list of countries that allegedly sponsors terrorism. It is a fraudulent designation, void of any national, international allegedly authority or mandate. However, by virtue of this, reprisals of an extraterritorial character extending the sovereignty jurisdiction of the United States are taken against Cuba and are manifested in any country. In May this year, the U.S. State Department itself recognized that Cuba was fully cooperative with the U.S. anti-terrorist efforts. This mere recognition of an universally established truth has not led to any relaxation of the blue blockade coercive measures, but it does make the presence of Cuba in that illegitimate list to be ever more inconsistent, confusing, and unjustifiable. End of the quote. Kuten Kuuban ulkoministeri Bruno Rodriguez Paria ilmoitti viimeksi hiljattain pitämässään puheenvuorossa YK:n yleiskokoukselle sanoen, tai kuten hän kertoi seuraavasti. Yhdysvallat on selvästi jatkanut yritystään vaikuttaa ja ohjata Kuubaa ja sen kohtaloa. On erittäin vanha tai perinteinen pyrkimys, tai sillä on hyvin vanha ja perinteinen pyrkimys jo Monroe-opista lähtien olla imperialistinen ja pyrkiä saamaan, vahvistamaan Yhdysvaltojen hegemonista asemaa Kuubaa ja koko tätä Amerikan aluettamme kohtaan. Taloudellinen, kaupallinen ja rahoituksellinen saarto on, kuten myös poliittinen, teknologinen ja kommunikaatiosaarto. Se on onnistunut tuhoamaan Kuuban talouden, ja tämä on yksi kaikkein voimakkaimmista, aggressiivisimmista sen aseista. Se etsii keinoja edelleen poistaa maan taloudellisia resursseja ja saada sen romahduksen partaalle ja luoda tilanteen sekä poliittisen että sosiaalisen hyvin epästabiiliksi. Tämä vahinko, jota aiheutuu, on selvästi nähtävää ja eikä sitä voi kieltää. Se on vaikuttanut kaikkien kuubalaisten elämään. Se on aiheuttanut tai luonut hyvin vahvaa disinformaatio- ja parjauskampanjaa ja hyökännyt Kuubaa ja sen sisäisiä suhteita ja vastaan USA:n alueelta koko ajan loukaten Kuubaa ja esittäen tai saaden aikaan terroristitekoja Kuubaa vastaan. Saartoa on vahvistettu ja Kuuban lisääminen Yhdysvaltain tälle listalle näistä terroristivaltioista on viimeisin toimi. Se on täysin vastoin kansainvälistä auktoriteettia tai ylipäätään mandaattia. Kuitenkin
Monet maat vastustavat näitä Yhdysvaltojen asettamia ja Kuuban itsemääräämisoikeuden ylittäviä toimenpiteitä. Tänä vuoden toukokuussa Yhdysvallat on itsekin todennut, että Kuuba on tekee täysin yhteistyötä antiterrorismitoimissa. Tämä selkeä tunnustus ja totuus ei kuitenkaan ole johtanut siihen, että saartoa Kuubaa kohtaan olisi millään tapaa helpotettu, vaan vaikka se selvästi tekee tyhjäksi tämän väitteen, että Kuuban kuuluisi olla tällä listalla jo maista, jotka tukevat terrorismia. While Cuba remains on this spurious list of states that supposedly sponsor terrorism, we have faced very serious events which have been appropriately denounced and ignored by the US government. Vaikka Kuuba edelleen onkin tällä listalla valtioista, joiden väitetään tukevan terrorismia, olemme myös kohdanneet hyvin vaikeita tilanteita, jotka osoittavat sen, miten Yhdysvallat ja sen hallitus on väärässä. We have denounced a week ago that the US judicial authorities have decided to release Alexander Alaso, the individual who on April 13, 2020, stood in the middle of the street and shot 32 rounds with a machine gun against the Cuba embassy in that country, in the United States, at the moment when seven persons stayed inside the building. The authorities of the justice system of that country will rather ignore the evidence of the links and contacts Alaso kept with groups and individuals based in South Florida, which have a background of aggressive actions against Cuba, including the instigation of violence and terrorism. Olemme vasta viikko sitten kertoneet Yhdysvalloille ja heidän laillisille lakiviranomaisilleen, että he toimivat väärin päättäessään vapauttaa Alexandro Aloson, joka huhtikuun 30. päivä 2080 seisoi keskellä katua ja ampui 32 kierrosta konekiväärillä, joo aivan, ampui 32 kierrosta konekiväärillä Kuuban lähetystöä, Yhdysvaltain lähetystöä vastaan, samaan aikaan kun sen sisällä oli edelleen 7 ihmistä. Nämä viranomaiset Yhdysvalloissa mieluummin ohittavat nämä todisteet ja linkit ja niistä kontakteista, jotka Alosolla on erilaisiin ryhmiin ja yksityishenkilöihin Etelä-Floridassa, joilla taas on yhteyksiä aggressiivisesti Kuubaa vastaan toimiviin ryhmiin. Ja näitä ei tutkita väkivallan tai terrorismin perusteella. Cuba is a country victim of the terrorism acts that are organized, financed and perpetrated from the US territory. This is just a mention, it's just a proof. It already endured the head-threatening experience of 3,478 deadly casualties and 2,099 persons who had been injured and suffered from physical disabilities. The country has maintained a firm and categorical stand against that scourge, including state terrorism, and has the duty to demand from the US government a serious responsible and honest behavior when such an action is committed against the Cuban embassy and the Cuban designated staff in that country. Kuuba on ollut terroristi-iskun kohteena
Ja se terroristi-isku on organisoitu, rahoitettu ja toteutettu Yhdysvaltain maaperällä. Se lisätään, tai tämä täytyy lisätä listaan 3478 ihmisen listaan, joka ja 2099 sellaisen ihmisen, siis nämä oli, anteeksi, 3478 kuolleen ja 2099 ihmisen listaan, jotka ovat vahingoittuneet, haavoittuneet näissä iskuissa. Yhdysvallat on jatkanut kuitenkin tätä valtioterrorismiaan, ja sen pitäisi myöntää, että Yhdysvaltain tai näiden viranomaisten pitäisi myöntää ja ottaa huomioon, että Yhdysvaltain hallitus on vakavasti hyökännyt Kuubaa vastaan ja on vastuussa näistä teoista, jotka on suunnattu Kuuban lähetystöä ja sen virallisesti asetettua henkilökuntaa vastaan Yhdysvalloissa. In the meantime, is this a spurious list of a state sponsors of terrorism in which Cuba is included that prevents our country from accessing banks to acquire medicines, food, oil, equipment, to trade with the rest of the world in equal terms, like any other nation? However, we do not expect the international press to talk about it and call out the person responsible by its name, because we know who controls and directs the so-called international press, the transnational capital. Tämä, että olemme tällä listalla, estää meitä saamasta rahoituspalveluita, hankkimasta lääkkeitä, ruokaa, öljyä, tarvikkeita tai käymästä kauppaa normaalisti muun maailman kanssa, kuten kaikki muut valtiot tekevät. Emme silti odota, että kansainvälinen lehdistö alkaisi puhua näistä asioista ja vaatisi vastuullisten ihmisten nimiä julki, koska me tiedämme, kuka kontrolloi ja antaa ohjeita niin sanotulle kansainväliselle lehdistölle, nimittäin kansainvälinen pääoma. That is why I reiterate the importance of events like this, where ideas are discussed, presented, and exchanged. Those that contribute to revealing the truth about our people, whether to recognize their Olympic victories or the causes that provoke difficulties in the national electric energy system, the main role of the media, which is to inform instead of distorting or silencing information. Näistä syistä haluan korostaa sitä merkitystä, joka tällaisilla tapahtumilla kuin tämä täällä tänään on, kun halutaan nostaa keskusteluun ja oikaista asioita osoittaen totuus ihmisille, jotta on se sitten, koskee se sitten olympiavoittoja tai niitä vaikeuksia, joita kansallinen sähkökatko aiheuttaa. Medialla on tässä päärooli. Sen pitäisi informoida, mutta sen sijaan se tällä hetkellä sotkee asioita tai vaikenee tästä informaatiosta. However, we know that these do not only happen with Cuba, but also in other cases that represent horror for humanity, such as the genocide in Gaza, is still justified by those who agree with the idea of exterminating an entire civilization. From here, our reiterated solidarity with the Palestinian people. Kuitenkin tämä asia ei tapahdu pelkästään kuubalaisten suhteen, vaan se koskee kaikkia niitä, jotka kohtaavat humanitaarisia kauhuja, kuten tällä hetkellä kansanmurha Gazassa, jota oikeutetaan mediassa
vaikka käytännössä siellä ollaan tappamassa, hävittämässä koko sivilisaatio. Haluamme osoittaa vahvimman solidaarisuutemme Palestiinan kansalle. Before concluding, I would like to thank the SKP and all the friends of Cuba and Finland that are constantly supporting and denouncing the effects of the cruel blockade on my country. On behalf of my people, thank you very much for your continued solidarity. Thank you all for being here this morning. Thank you. Ja ennen kuin lopetan, haluaisin vielä kiittää SKP:tä ja kaikkia niitä Kuuban ystäviä Suomessa, jotka jatkuvasti tukevat meitä ja näyttävät ja tuovat esille julman kauppasaarron vaikutuksia Kuubaan. Kansani puolesta haluan kiittää teitä todella paljon tästä solidaarisuudesta. Kiitos SKP ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Kiitos. Kysyn tässä heti, onko Tiinalla ääntä mennä omaan puheenvuoroonsa tässä saman tien. Kulausvettä. Hyvä. Ennen kuin mennään yleiskeskusteluun, kuullaan vielä Tiinan alustus. Mä lähden nyt ehkä hiukan eri kautta kuin mitä kaksi edellistä ja keskityn tässä puheenvuorossani tarkastelemaan äärioikeistopopulismia ja sen vaikutuksia eri puolilla maailmaa. Ja totta kai on vähän väsynyttä ja kulunutta aloittaa tällainen alustus Natsi-Saksasta, mutta aion joka tapauksessa tehdä niin, koska mun mielestä on syytä ymmärtää, mitä siellä on tapahtunut, koska Hitlerin valtaan nousu ja se, miten siellä otettiin valta, loi mallin, jota muu äärioikeisto on sen jälkeen sitten usein kopioinut. Ja ne samat periaatteet, joilla Hitler pystyi keräämään itselleen valtaa, on pitkälti myös niitä, joita tällä hetkellä käytetään eri puolilla maailmaa. Ja tärkein asia, mikä pitää muistaa, on se, että Hitler ei kaapannut valtaa, Hitler äänestettiin valtaa. Ja hän oli luonut oman ja puolueensa suosion taitavalla propagandalla, joka perustui ajatukselle Saksan nöyryyttämisessä ensimmäisen maailmansodan rauhansopimuksen yhteydessä. Ja tästä sitten kumpusi kansallinen katkeruus. Saksalaiset oli helppo saada syyttämään muita maita niistä vaikeuksista, joita heillä oli. Saksassa silloin oli vaikeuksia ihmisillä tulla toimeen. Taloustilanne oli äärimmäisen vaikea, työllisyystilanne oli äärimmäisen huono ja Saksa maksoi samaan aikaan sotakorvauksia. Ja lopulta nämä itse asiassa johti siihen, että Saksan talous ajautui hyperinflaatioon vuonna 1923. Ja juuri silloin tähän aikaan, kun kaikki tämä tapahtui, niin Hitler aloitti poliittisen uransa, eteni puolueen johtoon ja ylipäätään hyödynsi tätä talouskaaoksen aiheuttamaa epätoivoa ja katkeruutta. Ja natsipuolue kasvoi hyvin nopeasti 1920-luvulla. Sen pääteesejä oli Saksan yhtenäisyys ja taloudellisen tilanteen parantaminen. Niin kauan kuin se jatkoi avointa väkivaltaa, se oli helppo pitää ikään kuin marginaalissa. Sen kannatus oli muutamia prosentteja. Mutta koska natsit olivat fiksuja, niin he ymmärsivät, että heidän täytyy luopua tästä avoimesta väkivallasta. Ja kun he tekivät niin, niin 1930-luvulla tai 1930 pidetyissä valtiopäivävaaleissa he saivat 18% kannatuksen. Ja seuraavissa vaaleissa yli tuplat. Ja sen jälkeen sitten tietenkin, niin kuin varmaan suuri osa tietää, niin Hitler nimitettiin pian valtakunnan kansleriksi. Ja sitten siitä positiosta käsin hän kykeni kieltämään ensin kommunistisen puolueen, sitten sosiaalidemokraattisen puolueen ja loput saksalaiset puolueet, natsien puoluetta lukuun ottamatta hajosivat ilman, että niitä tarvi erikseen kieltää, koska demokratia
kävi käytännössä mahdottomaksi. Ja NSDAP oli sen jälkeen ainoa puolue Saksassa. Tämä on se, mitä tapahtui Saksassa. No sitten seuraavaksi mennään Yhdysvaltoihin, josta kuulimme vähemmän ilahduttavia faktoja ja imartelevia faktoja jo äsken. Mutta mun mielestä on syytä huomata, että myös siellä mennään hyvin pitkälti saman kaavan mukaan, mikä toteutui Saksassa 20-luvulla. Siinä vaan on vähän erilaiset syyt, miten siihen tilanteeseen on tultu. Yhdysvalloissa tavallisten ihmisten palkkakehitys on käytännössä pysähtynyt 1980-luvun lopulla. Sen jälkeen palkat ei ole oikeastaan reaalisesti kasvaneet. Nuorilla ei ole tulevaisuuden näkymiä ja teollisuustuotanto on kadonnut isoilta ennen vaurailta paikkakunnilta ja ihmiset on jääneet täysin tyhjän päälle. Se, mitä niillä edelleen on, on ajatus USA:n suuruudesta ja se onkin sellainen asia, joka kannattelee monen sellaisen yhdysvaltalaisen, etenkin valkoisen itsetuntoa, joilla ei oikein ole enää mitään muuta jäljellä. Ja Trump on ovelasti tarttunut tai fiksusti tarttunut juuri tähän. Se lupaa, että se tekee Yhdysvalloista jälleen suuren. Se lupaa teollisuustyöpaikkoja, lupaa ajaa pois maahanmuuttajat ja pitää vähemmistöt maan sisällä kurissa. Ja se, mitä Trump myös tekee samalla tavalla kuin mitä jos natsit teki aikoinaan, niin on se, että hän rikkoo tietoisesti perinteisen politiikan rajoja, käyttäytymissääntöjä ja esittää täysin vapaasti valeita, siis valehtelee suoraan aina, kun on sellainen tilanne, jossa se on hänen mielestään, hänen poliittiselle agendalleen eduksi. Ja hän on myös itse asiassa jo toteuttanut yhden vallankaappausyrityksen. Kaikki muistatte, miltä näytti, kun Trump oli joutumassa luopumaan vallasta ihan viimeiset päivät. Hän järjesti kiistatta vallankaappausyrityksen ja käski suoraan, kehotti ihmisiä tulemaan Valkoiseen taloon ja ottamaan siellä vallan, jotta hän voisi jatkaa presidenttinä. No se ei onnistunut. Mutta se oli äärimmäisen hyvä asia Trumpille ja hänen agendalleen. Hän pystyi keräämään siitä lisää poliittisia pisteitä ja vahvistamaan omaa asemaansa. Ja se, mitä Trump sanoo, saattaa Suomesta käsin kuulostaa ihan älyttömältä, mutta se johtuu siitä, että me ollaan suomalaisia. Ja Trump ei puhu meille, Trump puhuu yhdysvaltalaisille. Ja siellä hän pystyy pelaamaan tosi vahvasti antikommunismilla, vaikka Suomesta käsin demokraattinen puolue on hyvin kaukana kommunismista. Että meidän on vaikea ymmärtää, että niillä olisi mitään tekemistä keskenään. Mutta sillä ei ole väliä yhdysvaltalaisessa poliittisessa keskustelussa. Se toimii. Ja nämä ihmiset, jotka kuulee, kun Trump maalaa näitä uhkakuvia ja lupaa toisaalta sitten parempaa tulevaisuutta, on raivostuneita, katkeria ja vihaisia. Ja ne on sitä mieltä, että ainoastaan antamalla vallan Trumpille ja tukemalla ja äänestämällä häntä voidaan estää se, että koko maa kaatuu demokraattien syliin ja sen jälkeen alkaa välitön sosialismi. Ne oikeasti uskovat näin. Ja republikaaneilla on kaikki syy tukea Trumpia, koska he pystyvät sitten taas sillä pelaamaan demokraatit pois, koska Yhdysvaltain poliittinen kuvio on se, että siellä pelataan aina sitä, että kumpi isoista puolueista saa vallan käytännössä. Pienillä puolueilla ei siinä pelissä ole minkäänlaisia mahdollisuuksia. Ja nyt jos pitää veikata tätä, että mitä tapahtuu tämän kuun lopussa, kun sitten nämä vaalien aika koittaa, niin mä oon aika varma siitä, että valitettavasti Donald Trump valitaan pian uudestaan Yhdysvaltain presidentiksi. Se johtuu siitä, että Trumpia äänestetään näiden isojen tunteiden takia pelosta, katkeruudesta, vihasta, ja sitten taas Harrisia äänestetään lähinnä sen takia, että hän ei ole Trump, joten hän ei herätä sellaista voimakasta tunnetta, minkä sitten Trump onnistuu äänestämään.
Eli että mun veikkaukseni tämän kisan tuloksesta on se, että valitettavasti Trump valitaan pian uudestaan. No miten tämä sitten kaikki, Saksa, Yhdysvallat, liittyy Suomeen? Suomessa perussuomalaiset on käyttänyt tehokkaimmin näitä oikeistopopulistien keinoja. Se, että kun ne puhuu maahanmuuttokriittisyydestä, niin se on balsamia sellaisten heikosti pärjäävien suomalaisten itsetunnolle, jolla ei oikeastaan ole mitään muuta, mistä ne voisi olla ylpeitä kuin se, että ainakaan he eivät ole maahanmuuttajia. Politiikan ja demokratian halveksunta ja se, että käyttäydytään sellaisella tavalla, joka ei yleensä ole ollut sopivaa, myös siis politiikassa sopivaa miellyttää näitä äänestäjiä ja myötäilijöitä, koska hekin haluaisi ravistella tätä nykytilannetta ja sen aiheuttajia. He on ihan syystäkin vihaisia, mun mielestä suomalainen yhteiskunta on pettänyt suuren joukon ihmisiä. Ja nyt kun me sitten mietitään sitä, että perussuomalaiset on tällä hetkellä tehneet todella julmaa leikkauspolitiikkaa ja myös leikanneet omilta kannattajiltaan, niin miten on mahdollista, että perussuomalaisten suosio ei silti laske? Se johtuu siitä, että tämä on onnistuttu hyvin perustelemaan taloudellisella pakolla, että ei ole mahdollista tehdä mitään muuta. Ja sitten on myös puhuttu koko ajan siitä, miten näillä ratkaisuilla jotenkin mystisellä tavalla pelastetaan Suomi valtiona. Perussuomalaisuus on tunnereaktio, ei mikään järkivalinta. Ja kun se tunne onnistutaan herättämään, niin se ohittaa nämä ihan reaaliset faktat, jotka on näkyvillä. Ja valitettavasti tämä perussuomalaisten tunnehöttö sotkee tällä hetkellä koko politiikan ja vaikuttaa suomalaiseen demokratiaan. Suomessa on lyhyen ajan sisällä käyty läpi kaksi isoa kriisiä, joista korona oli ensimmäinen. Sen yhteydessä, niin kuin varmaan kaikki muistaa, tehtiin voimakkaita rajoituksia ihmisten perusoikeuksiin. Esimerkiksi Uudenmaan saarto oli tällainen. Ja nämä päätökset vietiin läpi sillä argumentilla, että oli valtava kiire ja ohitettiin esimerkiksi laillisuuden tarkastelu näitä päätöksiä tehdessä. Ja tämä oli ensimmäinen kohta, missä Suomessa todella vahvasti rikottiin tällaista meidän ihan niin kuin lakiperusteista politiikkaa. Ja kun Venäjä sitten hyökkäsi Ukrainaan, niin sen jälkeen nähtiin hyvin rivakka NATO-tus. Ja siinä yhteydessä sitten taas unohdettiin, kokonaan vaiettiin puheet kansanäänestyksestä, koska aikaisemmin esimerkiksi presidentti Sauli Niinistö oli aina sanonut, että Suomessa pitää järjestää kansanäänestys NATOon liittymisestä. Ja se vaan yhtäkkiä vaiettiin kuoliaaksi. Ja vedottiin siihen, että se voisi antaa Venäjälle mahdollisuuden vaikuttaa Suomen päätökseen. Eli ei annettu demokraattista mahdollisuutta suomalaisille vaikuttaa näin valtavaan kysymykseen. No, nämä oli sitten näitä asioita, jotka tapahtui siis ennen kuin meille tuli tämä nykyinen hallitus. Mutta sitten tämä hallitus perussuomalaisten johdolla on muun muassa toteuttanut rajalain uudistuksen, joka on tehnyt mahdolliseksi sulkea itäraja, mikäli ajatellaan, että sen yli pyrkii suuria määriä maahanmuuttajia. Ja tämä laki ei kestä tarkastelua, se rikkoo selkeästi kansainvälisiä lakeja. Ja esimerkiksi EU:n komissioon on tehty siitä kaiken kaikkiaan 5 valitusta tähän mennessä. Ja se on johtanut myös siihen, että Puola, joka aikaisemmin on halunnut sulkea oman rajansa, pystyy nyt sanomaan, että jos Suomi saa tehdä näin, niin Puolallekin on annettava sama oikeus. Ja tämä on siis ollut ensimmäinen tämmöinen suurempi rikkomus ihmisoikeuksia ja lakeja vastaan, mitä tämä meidän hallitus on tehnyt. Ja samaan tapaan on toimittu työperäisen maahanmuuton kanssa. Siinä on päätetty, että ne ihmiset, jotka on työluvalla tulleet maahan,
joutuvat muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta poistumaan maasta 3 kuukauden sisällä, mikäli heidän työsuhteensa loppuu. Tämä laki on täysin järjetön. Se kääntyy näitä työntekijöitä vastaan, mutta se ei aseta minkäänlaisia velvoitteita työnantajille, jotka on kuitenkin ne, jotka hyötyvät näiden ihmisten maassaolosta. Ja perussuomalaisten kannattajat näkee tällaisen lain toimenpiteenä suomalaisten puolesta maahan tunkeutujia vastaan. Nyt on kovasti puolustettu suomalaisia. Sitten tällä viikolla myös on yritetty hallituksen toimesta muuttaa normaaleja menettelytapoja. Näin on toki tehty muutenkin, mutta juuri hyvänä esimerkkinä tällä viikolla, kun hallitus halusi saada eteenpäin sairaalaverkon uudelleenjärjestelyn käsittelyä. Ja sote-valiokunta, jolle tämä asia kuuluu, on tällä hetkellä ruuhkautunut, niin hallitus päätti esittää, että tätä asiaa ei käsittelekään sote-valiokunta, vaan se olisi mennyt hallintovaliokunnalle, jolla on vähemmän töitä. Tämä onneksi sentään ollaan nyt perumassa, koska kävi ilmi, että tästä asiasta oli unohdettu mainita pienemmille hallituspuolueille, ja hekin ovat yhdistäneet voimansa opposition kanssa, ja hallitus on ihan mun viimeisten saamien tietojen mukaan perumassa tämän, ja se menee sote-valiokuntaan. Sitten meillä on vientivetoinen palkkamalli, tuttavallisemmin jo palkkakuoppalaki. Ja sitten on tämä lakko-oikeuden rajaaminen niin, että sitä ei enää voisi, lakot eivät olisi enää mahdollisia poliittisista syistä. Nämä kaikki on asioita, joissa perinteinen työmarkkinapuoli on ohitettu. Aikaisemmin on ollut tapana, että jos otetaan näin paljon työelämään koskevia asioita käsittelyyn, niin niistä käydään neuvottelut AY-järjestöjen keskusliittojen kanssa. Nyt näin ei ole tehty, hallitus ei ole neuvotellut, vaan se on käyttänyt puhdasta poliittista voimaa. Ja näiden lisäksi perussuomalaiset esiintyy eduskunnassa humalassa, tuo sinne käsiaseita, huutelee rasistisia välihuutoja ja karnevalisoi eduskuntatyöskentelyä kaikin mahdollisin tavoin. Ja kaiken tämän tarkoituksena on täsmälleen sama, mitä natsit aikoinaan tekivät Saksassa, mitä Donald Trump tällä hetkellä tekee saadakseen itselleen Yhdysvaltain presidentin viran. Eli käytännössä tehdään demokratian käytännön toteutus mahdottomaksi tai sitten viedään siltä sen oikeutus ja merkitys. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että myös Suomessa suomalainen demokratia on ihan oikeasti nyt uhattuna. Ja kysymys kuuluukin, mitä voidaan tehdä, kun vaaleilla valittuja päättäjiä ei demokratia kiinnosta, vaan he näkevät tilaisuuden käyttää poliittista valtaansa maksimaalisesti ja häikäilemättömästi. Monesti Suomessa ajatellaan, että suomalainen lainsäädäntö on riittävän vahva pitämään oikeistopopulistit tai tällaiset vallan tavoittelijat kurissa. Mutta mä en itse näe tätä tilannetta ollenkaan niin optimistisena. Ensinnäkin siksi, että monet näistä asioista, joita persut nyt tekee suosionsa kasvattamiseksi, ei ole suoraan laittomia. Mikään laki ei suoraan kiellä niitä. Kyse on siitä, että demokratia perustuu ennen kaikkea enemmän vielä kuin laille, vaikka laissa määrätään, miten Suomessa pitää päätöksiä tehdä jossain määrin, mutta sitäkin enemmän se perustuu yhteisesti sovituille pelisäännöille, joita ei kukaan olisi ajatellut kirjata lakiin, koska sille ei ole ollut mitään tarve. Kaikki ovat yhteisesti sitoutuneet demokratian noudattamiseen. Ja sitten myös pitää muistaa se, että suoraan mikään laki ei kiellä valehtelemista. Vaikka valehtelu nimenomaan on asia, joka iskee suoraan demokratian ytimeen. Se on myös syy, minkä takia, vaikka se on vaikeaa, niin vasemmistossa pitää aina pitäytyä totuudessa. Vasemmisto ei saa sortua siihen, että aletaan valehtelemaan, vaikka valheilla olisi kaikkein helpointa saavuttaa suosiota. Eli mä en usko,
että meidän laillinen järjestelmä tiukassa paikassa riittää siihen, että riittävän häikäilemätön politiikka, josta me nyt nähdään merkkejä, olisi mahdollista pysäyttää. Ja tällaisessa tilanteessa ainoa voima ja mahdollisuus on kansalaisten aktivoituminen ja liikkeelle lähteminen. Minusta tuntuu, että toistaiseksi ihmiset on vaan niin kuin olleet täysin typertyneitä siitä, miten häikäilemättömällä tavalla suomalaista demokratiaa ja sopimuksia ja toimintatapoja vastaan on hyökätty. Kukaan ei ole voinut uskoa, että tällaista politiikkaa voidaan näin häikäilemättömästi tehdä. Ja nyt ihmiset alkaa heräillä siitä typertymisestä ja ymmärtää, että jos jotain ei tehdä, niin tämä meno vaan jatkuu tulevina vuosina. Ja sen takia nyt on alkamassa nousta enemmän mielenosoituksia ja liikkeitä, jotka haluaa vastustaa hallituksen toimia. Valitettavasti pelkästään mielenosoitukset ei riitä. Tarvitaan sitä järjestäytyneempää toimintaa. Niiden, jotka haluaa vastustaa hallituspolitiikkaa, on pystyttävä organisoitumaan ja toimimaan yhtä määrätietoisesti kuin äärioikeistokin toimii. Päättämään linja, pitämään se, olemaan yhtenäisiä, vaikka yritetään lyödä hajalle ja puolustamaan yhdessä sovittuja periaatteita. Ja tällaisen rintaman rakentamisessa äärimmäisen tärkeää on se, että se irtautuu puoluepolitiikasta. Se tarkoittaa sitä, että tälle liikkeelle on luotava sen omat tavoitteet ja periaatteet, jotka ei vaihtele sen mukaan, kuka kulloinkin sattuu olemaan hallituksessa tai mitkä on poliittiset valtasuhteet. Sillä liikkeellä täytyy olla sen omat periaatteet, joita se noudattaa kaikissa tilanteissa. Eli se on puolueeton, mutta silti vahvasti tietoinen siitä, mihin suuntaan äärioikeisto yrittää politiikkaa viedä. Jos tällainen onnistutaan luomaan, niin silloin on mahdollista laajentaa tätä liikettä ja saada sille sellainen luottamus, jonka monet liikkeet Suomessa on menettäneet sillä, että on ollut selkeästi nähtävillä, että ne pelaa joidenkin tiettyjen poliittisten toimijoiden pussiin. Ja sitten siitä johtuen, että tämän toiminnan täytyy olla irrallaan tällaisista puoluepoliittisista vaikuttimista, niin sen aloittaminen ei ole helppoa. Perinteiset puolueet ei tietenkään halua panostaa tällaisen liikkeen luomiseen, vaan ne haluaisivat, että ihmiset äänestäjinä ja muutenkin vaan olisivat lojaaleja sille omalle puolueelleen ja puolustaisivat sen ratkaisuja silloinkin, kun ne tällaisen liikkeen näkökulmasta ovat ehkä kyseenalaisia. Mutta tällainen irtautuminen on täysin välttämätöntä, koska me ollaan ajautumassa nyt myös niin kuin siellä Yhdysvalloissa niin tällaiseen tavallaan kahden puolueen malliin, vaikka Suomessa puolueita on useita. Se tarkoittaa sitä, että meillä tulee vuorottelemaan hallitukset vasemmiston ja oikeiston välillä enemmän tai vähemmän. Kokoonpanot vaihtelee tietenkin, mutta silloin kun uusi hallitus aloittaa, niin se ensimmäisenä pyrkimyksenä on aina perua mahdollisimman paljon edellisen hallituksen tekemisiä, yrittää korjata niitä, mitä pystyy, ja ennen kaikkea edistää omia aloitteitaan. Ja sitten sen jälkeen, koska tietenkään ei tästä voida edetä niin kuin merkittäviin poliittisiin toimiin, seuraava hallitus edustaa taas se toista laitaa ja pyrkii tekemään saman, jolloin politiikassa tulee äärimmäisen vaihtelevaa, siitä katoaa jatkuvuus ja se joutuu alttiiksi jatkuvalle sekasorrolle. Ja vaikka itse kannatankin vallankumousta, niin tällainen poliittinen sekasorto ei todennäköisesti johda minkäänlaiseen vallankumoukseen, vaan se johtaa vaan siihen, että kaikkein heikoimmat kärsii ja ne, joilla on pääomaa, pystyy keräämään sitä enemmän. Ja kaikista näistä syistä johtuen me tarvitaan kansalaistoimintaa, joka ankkuroisi demokratialle sellaiset pelisäännöt, jotka pysyy siitä huolimatta, kuka on vallassa, joka estää suurimpia ylilyöntejä, tekee niitä sitten kuka tahansa, ja palauttaa demokratian ajatukseen siitä, että se on toimimista yhdessä
kaikkien mielipiteitä kunnioittaen ja pyrkimistä mahdollisimman suureen yhteiskunnalliseen hyvään yhdessä. Tällainen kansalaisliike voi sitoutua näihin periaatteisiin, mutta olen menettänyt uskoni siihen, että perinteiset puolueet ihan puolueesta riippumatta tässä tilanteessa kykenisivät samaan. Ja sen takia juuri nyt kaikkein tärkeintä ja merkityksellisintä on pyrkiä rakentamaan tällainen kansalaistoiminta, järjestö, organisoituminen, jolla me vastustetaan demokratian rikkomista. Kiitos. Kiitos. Nyt on kuultu alustavat puheenvuorot. Ja jatkamme keskustelua siihen tyyliin, että yleisö saa myös osallistua. Pyydän, että näytätte semmoisella oikein reippaalla käsimerkillä sitten, kun haluatte puheenvuoron. Täällä olikin jo sitten käsiä ylhäällä, toivottavasti sain kaikki tuosta muistiin. Ja otetaan muutamia yleisöpuheenvuoroja aina perätysten. Voit tänne nostaa ylös kertomaan. Ne saa myös tulla sitten tänne valoon puhumaan, mutta mä kierrätän kyllä tätä mikkiä siellä. Ja sitten annan aina välillä täältä alustajille suun vuoro. Tässä taisi ensimmäisenä nostaa käsi. Minulla on Minna Tanttarille. Tässä voitte, että perustuu huolesta tuonne eduskuntaan. Niin onko ne siis tällä hallituskautella ollut äänittäjä kuunnellut siellä, mitä sattuu? Että onko jotain esimerkkejä? Mä en ole aina ollut tämmöisestä. Mä vaan kuullut, että se on muuten kanssa helvettiin. Olikohan täällä sitten seuraavaksi? Joo. Kiitos J.P. Väisänen, ja inspiroiduin aikanani tästä punaisesta, radikaalista ja marksilaisesta juuri sen politiikkakäsityksen takia. Siis sen takia mä oon niin kuin täällä, koska mä oivallisin, että me ei tehdä mitään yksin, vaan aina yhdessä muiden muutosta haluavien kanssa. Ja mä uskon siihen edelleen, ja olipa hieno tulla tänne myyrän koloon, undergroundiin, kuulemaan poliittisia puheenvuoroja Euroopan vasemmistosta, Maitemolalta, Kuubasta, Beatrisilta ja totta kai Suomesta, Tiina Santerilta. Kiitos teidän analyysistä. Ja mä ajattelen kysyä teiltä nyt, vähän Tiina menikin jo, totta kai tuollainen marsilainen Malmilta, kun on, niin se jo lähestyy sitä, mitä mä kysyn. Eli mitä nyt tässä tilanteessa, kun me halutaan oikeasti uskoa siihen yhdessä tekemiseen, eikä siihen parlamentaariseen liituraita vasemmistoon, niin mitä nyt me radikaalit voitaisiin tehdä, jotta se eurooppalainen vasemmisto yhtenäistyisi? Mitä me voidaan tehdä, että tämä toisenlainen politiikka, vaikka siellä Karibialla tai globaalisti, miten se vahvistuisi? Tai miten me saadaan enemmän niin kuin yhteishenkeä tähän meidän yhteiseen tekemiseen. Kiitos. Kiitos. Ja jotta ei kysymykset kasaan ole liikaa, niin annetaan meidän vieraille mahdollisuus vastata tässä tähän väliin. Tiina can answer first for Arvo. Joo, ihan suora vastaus Arvolle. Sanotaan vaikka niin, että eduskunnassa ei ketään puhalleteta, kun ne tulee töihin eikä työpäivän aikana. Minusta olisi hyvä, että sellainen käytäntö olisi, koska on sellaisia edustajia, joiden promille raja on vähintäänkin kyseenalainen, kun he pitää puheenvuoroja. Tietenkin keskisarja on sellainen, jota voi seurata hänen puheenvuorojaan, kun niitä kuvataan, niin on aika selvää, että hän ei aina ihan selvinpäin siellä ole. Ja sitten välihuutoja viimeksi nousi kohu Simulan välihuudosta, kun hän huuteli somalian kielisistä tulkkauksista ja muista. Eli kyllä näitä useita eduskunnan puhemies, joka myös on perussuomalainen, ei puutu
näihin asioihin sillä tavalla kuin hänen pitäisi, vaan hän puuttuu ainoastaan muiden puolueiden tekemisiin. Mä ehkä annan nyt puheenvuorot muille vieraille ja sitten vastaan tähän JP-kysymykseen sitten heidän puheenvuorojen jälkeen. Kiitos. Does Maite want to answer JP's question? Très rapidement, il y a maintenant une question commune très importante pour la Roche, c'est la lutte pour la paix. C'est assez universel. La lutte pour la paix divise tout à fait la société entre gauche et droite. Alors, ça doit être un sujet universel. C'est anti-impérialiste, internationaliste, socialiste, etc. Alors, nous avons déjà, si on veut, un sujet commun. Après. Et à travers cette lutte, on doit se mobiliser à niveau international. Pour ce que suppose les mouvements sociaux, les syndicats, les féministes, les partis de gauche, nous devons nous unir pour lutter en faveur de la paix. Et ça va diviser toute la société déjà. Kansainvälistä. Ja tällä tarkoittaa, että kansalaisliike, ammattiyhdistysliike, naisten oikeuksien puolesta taisteleva feministiliike, kaikkien meidän pitäisi yhdistyä ja taistella rauhan. Et luego, après, dans chaque pays uni au mouvement de la paix, nous devons lutter pour nos problèmes spécifiques. Par exemple, en Espagne, nous devons lutter pour la paix et aussi pour le droit au logement. Par exemple, et à ce moment-là, c'est une lutte fondamentale parce que c'est un authentique désastre ce qui passe dans mon pays. Alors, je finis. D'un côté, lutte commune, universelle, pour créer un mouvement universel et dans chaque pays, nos problèmes concrets unis. Tämä taistelu tietysti jatkuu myöskin kansallisesti, puhun rauhan taistelu. Jokainen liike joutuu myöskin toimimaan sen puolesta ihan kansallisille tasolle. Ja voin antaa esimerkki Espanjassa. Meidän tehtävä on taistella rauhan puolesta, mutta sen lisäksi meidän pitäisi toimia esimerkiksi sellaisen kysymyksen ympäri kuin asutus. Asuntopula on aivan katastrofaalinen Espanjassa. Se on suuri sosiaalinen ongelma. Täällä esimerkillä haluan vaan vielä kerran sanoa, että toisaalta meillä on se yhteinen Euroopan tasolla, jopa laajemmin taistelu rauhan puolesta, mutta sen osana meidän täytyy toimia myöskin näiden paikallisten vaatimuksen ympäri ja niiden toteuttamista. Thank you for the question here, Gita. Thank you for being here. I will only add what my colleagues have said before, that from my perspective,
Translate it. Bueno, entonces lo voy a decir en español. I will say it in my mother tongue. Porque siento que es muy importante poder ponerle el matiz de lo que quiero compartir. Yo aprecio que hay una intencionalidad de dividir las fuerzas de izquierdas y estamos en el deber de trabajar por mantener la unidad. Dividen y vencerás. Es el lema que intentan de alguna manera imponernos. Y nosotros, por ejemplo, desde el pensamiento de José Martí, que fue un gran visionario, un político que trasciende su época, tenía claro que en el Partido Revolucionario Cubano, cuando lo fundó, ahí se aglutinaban las fuerzas que pedían la independencia y la soberanía de Cuba, los burgueses y los obreros, todos juntos bajo el mismo precepto de la independencia de nuestro país. Voy a detenerme para que me vaya traduciendo y no sea muy larga la idea. Kiitos kysyvästä kysymyksestä. Haluaisin ennen kaikkea nyt näihin maiden mainitsemiin asioihin lisätä, että tällä hetkellä todellakin jaetaan ja pyritään jakamaan nyt vasemmistoa. Kyse on siitä vanhasta hajoita ja hallitse ajatuksesta. Tätä pitää vastustaa ja pitää pyrkiä yhdistämään vasemmiston voimia. Ja tätä voidaan tehdä esimerkiksi sillä tavalla, miten José Martí ajatteli perustaessaan Kuuban vallankumouksellisen puolueen, jossa hän näki, että isänmaallisuus ja politiikka on mahdollista yhdistää. Muchos no comprenden por qué en Cuba se defiende la idea de un partido único, el Partido Comunista de Cuba. No se entiende, pero está en la esencia de nuestra historia. Esa historia en la que se enfocan en desdibujar, en narrar desde otro lugar, obviando las simientes reales de la identidad de nuestro país. Monet eivät ymmärrä, mihin Kuuban yksipuoluejärjestelmä perustuu ja miten se toimii, mutta se on ennen kaikkea keino meille ilmentää Kuuban oikeaa vallitsevaa todellisuutta. Por eso nosotros consideramos que es muy importante el estudio de la historia del país, mantener la identidad del país, que es hoy una de las cosas a las que persigue el poder hegemónico e imperialista, desdibujar no solamente en Cuba, sino a nivel internacional. Y nosotros pensamos que, por ejemplo, hemos aprendido que es importante apropiarse de las armas del enemigo. Y hoy las armas, ¿cuáles son? Las redes sociales, la información, los medios de prensa. Por eso que existe un medio como el medio del SKP, del Sonolai. Un poco mucho. Demasiado. Del SKP nos parece que es muy importante porque son medios alternativos que difunden lo que nunca van a difundir desde la gran prensa, los poderes que imperialistamente o desde el hegemón imperial intenta imponer sus valores. Tässä tilanteessa pitää ennen kaikkea huomioida sosiaalisen median rooli, jota käytetään Kuubaa ja sen ihmisiä vastaan. Ja tämä mediahyökkäys pitäisi pystyä torjumaan ja vastaamaan siihen paremmilla faktoilla ja tiedoilla. Bueno, la verdad es que nosotros hemos aprendido que la presencia, por ejemplo, en las redes sociales ha sido un elemento fundamental para desmontar las campañas sobre todo. Es mucho más fácil decir, TikTok es muy superficial, es muy banal. Realmente en YouTube no resolvemos nada. X es muy político, muy manipulable. No, pero hay que estar allí. Hay que poner la voz de la izquierda allí. Hay que poner la voz de los movimientos que no tienen voz, hay que ocupar esos espacios y hay que apropiarse de esas herramientas para dar a conocer nuestra verdad. Eso es lo que de alguna manera hemos implementado y sentimos que ha sido importante para desmontar una de las maneras de ataques permanente contra Cuba, que son las campañas de desinformación, tanto por los médicos que sirven, que brindan servicios en el exterior, que han sufrido tantas campañas injustas, como los maestros, los deportistas, lo que les contaba sobre los resultados en las Olimpiadas,
Y realmente es el espacio que no debemos dejar de ocupar, aunque nos parezca banal la discusión, aunque nos parezca que el espacio no tiene todo el nivel intelectual, político y académico que quisiéramos, pero es un espacio importante para llegar a una audiencia a la que no tenemos otra manera de llegar. Es nuestra apreciación sobre ese tema. Olemme oppineet, mitä merkitsee olla somessa, jossa jatkuvasti hyökätään kuupaa vastaan. Esimerkiksi TikTokissa, joka on hyvin, hyvin banaali ja yksinkertainen, YouTube-videoissa tai puhumattakaan nyt X:stä. Näissä kaikissa kuitenkin pitää siitä huolimatta, että niitä käytetään kuupaa vastaan, olla läsnä, koska ne ovat paikkoja, joissa liikkeet, joilla ei ole ääntä, voivat kuitenkin saada sellaisen ja antaa tuoda oman näkökulmansa esiin. On tärkeää vastata tähän disinformaatioon. Epäreilu kauppasaarto ja tilanne, ihmisiä vastaan hyökkäileminen, kaikki tämä, mitä tapahtuu, on totta, mutta eikä tämä keskustelu ole millään tavalla intellektuellia tai älykästä. Mutta siitä huolimatta, kun olemme siellä ja vastaamme näihin syytöksiin, voimme tavoittaa sellaista yleisöä, joka muuten ei kuulisi meidän viestiämme. Oliko Tiina sulla vielä kiipeen Ai niin, oli. kysymykseen? Antaa palaa vaan. No, ensinnäkin mun mielestä vasemmistolla on suuri haaste siinä, että meidän pitäisi pystyä luomaan parempi malli, jota me tarjotaan ihmisille. Meillä pitää olla jotain parempaa kuin mitä muut tarjoaa. Ja tähän liittyen, oliko meillä Petra Uusinta-lehteä tuolla ylhäällä? Okei, eli on, ainakin pitäisi olla vielä muutamia jäljellä. Tuolla on uusin tiedonantaja ja siellä on artikkeli Kohei Saiton, japanilaisen marxilaisen tutkijan alustuksesta degrowth-kommunismista, jonka hän piti juuri täällä Helsingin yliopistolla. Jos ei teille tule tiedonantajaa tai ette ole tilanneet digilehteä, niin menkää tuonne yläkertaan, ostakaa se lehti ja lukekaa Kohei Saiton mielipiteitä. Ne ei ole vielä valmiita, mutta ne on äärimmäisen kiinnostavia. Ne itse asiassa vähän liittyy Kuubaankin ja siihen tavallaan Kuubassa on jo toteutettu degrowth-kommunismia, eli taattu kaikille ihmisille perustarpeet tilanteessa, jossa talous ei ole kasvanut, vaan nimenomaan on pienentynyt huomattavasti. Eli se on täysin mahdollista. Me tiedetään, että on. Nyt meidän pitää saada kaikki muutkin uskomaan siihen. Ja meidän pitäisi pystyä puhumaan ylipäätään ihmisille, vastaamaan paremmin niiden ihmisten suoriin ongelmiin. Tämä Kohei Saiton artikkeli ei välttämättä ihan sitä tee, se on enemmän meille asian harrastajille. Mutta kun me puhutaan ihmisille, niin pitää nostaa esimerkiksi juurikin tämä maiten mainitseva asumiskysymys. Täällä Helsingissä ja ylipäätään Suomessa, mutta erityisesti Helsingissä tällä hetkellä asuminen on valtavan iso kysymys, koska meidän hallitus on leikannut niin valtavasti asumistuesta ja ne asumistuen heikennykset kohdistuvat erityisesti Helsingissä asuviin pienituloisiin ihmisiin. Se on johtanut siihen, että ihmisillä ei ole varaa maksaa asumisesta, he joutuvat etsimään uutta asuntoa. Monet heistä ei sellaista löydä ajoissa, jolloin tapahtuu häätöjä. Ihmiset ajetaan pois kodeistaan tyhjän päälle, asunnottomuus kasvaa. Kaikki tämä tapahtuu juuri nyt. Tämä on valtava iso kysymys, jossa voi olla aktiivinen, jossa voi vaikuttaa ja taistella. Itse olen tekemässä sitä Helsingin kaupungin asukasjärjestön, joka edustaa Helsingin kaupungin asuntoja, HEKAa ja sen asukkaita. Siellä on toiminnassa lähes 100, tai siis sen alla on lähes 100 000
helsinkiläistä vuokralaista. Ja me ollaan organisoiduttu, meillä on organisaatio ja mä yritän tällä hetkellä saada sitä organisaatiota toimimaan yhdessä asukkaiden etujen puolesta. Tällaisia juttuja voi tehdä ja niitä pitää tehdä ja kaikki me voidaan mennä mukaan tällaiseen vastaavaan toimintaan. Sitä on jo olemassa. Ja sitten jos mietitään, että miten puolueet sitten voisi toimia enemmän keskenään. Mä äskenkin tuossa kritisoin nyt perinteisiä puolueita, mutta siitä huolimatta mä näen, että niiden pitää toimia enemmän yhdessä. Ja tämä on mahdollista silloin, kun vasemmistopuolueet päättävät keskenään, mitkä asiat on niitä tärkeitä, joista kamppaillaan, minkälaisilla periaatteilla, millä tavoitteilla. Ja esimerkiksi tässä Helsingin asumiskysymyksessä ja nimenomaan Hekassa, joka on siis Helsingin kaupungin omistama, täysin omistama vuokra-asuntoyhtiö, siinä kysymyksessä on mahdollista. Mä itse teen tällä hetkellä töitä nimenomaan Vasemmistoliiton ja demareiden poliittisten edustajien ja ryhmien kanssa, koska niillä on mahdollisuus Helsingin budjetissa vaikuttaa näihin päätöksiin. Ja nyt kun meillä on tulossa kuntavaalit, niin kuntavaaleissa on mahdollista luoda tällaista yleisvasemmistolaista linjausta nimenomaan tässä asumiskysymyksessä. Se ei ole mitenkään itsestäänselvää, se ei ole helppoa, mutta se on mahdollista. Siinä on paikka ja se paikka pitää käyttää. Kiitos. Ja tarttuakseni Tiinan kommenttiin, jos teille ei tule tiedonantajaa, niin mun vinkki siihen on, että tilatkaa se. Täällä oli käsiä pystyssä, joo. I have one question for Secretary from European Left. Kannan suomeksi kielen, kun en osaa tarpeeksi englantia. Kuuntelin Kuuban suurlähettilään puhetta ja totesin Kuuban tilanteen solidaarisesti ja lämmöllä ajattelin sitä taistelua. Mitä te käytte amerikkalaisten kauppasaartoa vastaan ja rakennutte maata ja ihmisten onneksi. Ja hyvää sosialistista yhteiskuntaa. Ja tuntuu, että siinä on paljon yhteistä siihen tilanteeseen, mitä täällä Suomessa meillä nyt on. Että meillä on varsin terveydenhuollossa, sosiaalihuollossa, koulutuksessa, taiteessa, kulttuurissa, että ihmiset tekee ja yrittää rakentaa parempaa maata. Ja, mutta hallitus yhä kapuloita rattaisi aivan samoin kuin Yhdysvallat luo Kuuban taloudelle kapuloita rattaisiin, että meillä hallitus leikkaa vaan ja yksityistää jo valmiita toimijoita, myy yksityiselle pääomalle ja säästää, leikkaa. Se on se pääasiallinen tehtävä, mitä he nyt tekevät. Samaan aikaan meidän elinkeinoelämän valtuuskunnan edustaja sanoi, että kyllä meillä rahaa, yrittäjillä on rahaa, mutta kun puuttuu hyviä sijoituskohteita. Heille ei tule mielenkään, että he sijoittaisivat johonkin terveydenhuoltoon, kulttuuriin, taiteisiin, tieteisiin, vaan se pitää olla jotakin sellaista, joka on ehkä kylmää teknologiaa tai tuo heille suuria voittoja, mutta ei mikään olisi kansalaisten ja kansalaisyhteiskunnan kannalta niin kuin merkityksellistä ja tärkeää just nyt. Ja nyt on vielä, lisäksi meillä on tämmöinen rahastoiva eläkejärjestelmämalli, jossa meillä on kerätty valtavat säätiörahamäärät, joka on moninkertaisesti Suomen valtion vuoden vuosibudjetti. Ja meidän eläkesäätiöt miettii, että näitä satoja miljardeja, mihin ne sijoittaisi näitä, ja etsii kohteita ulkomailta. Ja ne on meidän työstä kerättyjä rahoja, jotka pitäisi tietenkin sijoittaa tämän meidän yhteiskunnan kehittämiseen. Myöskin voisi sijoittaa taiteeseen, kulttuuriin ja ihmisten hyvinvoinnin ylläpitoon, että ihmiset jaksaisi sitten eläkkeellä olla ja tulisivat toimeen eläkkeelle asti. Ja tämä niin pohjustuksena sille, että kun ne sitten vielä puhuvat, että pitäisi niin yksityistä pääomaa saada niin enemmän, ja vaikka meillä tekevät valitettavasti niin, että he myyvät valmiita yhteiskunnallisia yrityksiä, terveydenhuollon vanhainkoteja ja sairaaloita yksityiselle, niin mikä on Euroopan vasemmiston kanta tähän, että voiko tätä yksityistä pääomaa, niin kuin sitähän on tietysti Euroopassakin, että niin kuin, onko sitä käsitelty tällä tavalla, että voidaanko yhteiskunnallisia toimintoja rahoittaa yksityisellä pääomalla.
Niin, onko sitä jo... Onko Euroopan vasemmiston piirissä keskusteltu siitä, että onko yhteiskunnallisia toiminta, kuten terveydenhuolto, sosiaalihuolto, kehitettävä pääasiassa yksityisen pääoman vai yhteisen pääoman puolella? Yes, go ahead. Yeah. Okay. Je vais être très courte parce que je vois que tout le monde ne parle. Et nous sommes 100% en dépense des services publics. Nous sommes en train de lutter, comme le Parti de la gauche européenne, pour la défense de l'éducation publique, la santé publique, etc. Donc, tous les pays. La gauche qui appartient au parti de la gauche européenne est dans cette lutte, sans aucune différence et sans tout ce qui est privatisé fonctionne-t-il, c'est tout à fait vrai ce que c'est. Alors, là, je pense que je réponds avec ça. Mietitään vastata tuohon kysymyksen seuraavalle tavalle, että Euroopan vasemmisto on tavoitteena on puolustaa 100% julkista palvelua. Kaikki, mitä se on painettu periaatteessa julkisen palvelun. Se koskee koulutusta, terveyspalveluja, sote-palveluja laajemminkin, asumisoikeutta, mitä ja tämä pätee kaikkien maiden osalta, kaikkialla, missä Euroopan vasemmistolla on puolue, joka on sen jäsen, ne toimii ilman minkälaisia eroavaisuuksia näiden tavoitteiden puolesta. Eli myös sen takia, että yksityistäminen on osoittautunut, että se on huono ratkaisu. Se ei säästä rahoja ja palvelujen laatu. Seulement dire, ajouter que dans le COVID a été prouvé dans tous les pays européens que tout ce qui était privé a fonctionné beaucoup plus et a eu beaucoup plus de corps que dans le fonctionnaire et la santé. Esimerkkinä vielä lopuksi voisi tässä mainita, että COVIDin aikana kaikki niissä maissa, joissa oli enemmän näitä yksityispalveluja, tulokset olivat paljon huonompia ja myöskin menehtyneitä ihmisiä, niiden määrä olisi paljon suurempi kuin niissä maissa, joissa julkinen palvelu toimii. Bueno, todo para tratar de abordar lo que el señor preguntó. En el caso de Cuba, creo que para quienes nacimos con la revolución y con el derecho adquirido de asistir a un servicio público, salud, educación, de disfrute de la cultura, del deporte, sin distinción de raza, de posición económica, de procedencia, de qué familia o qué hidalguía, realmente es, en mi opinión, el mayor de los logros de nuestra revolución. Porque nuestros hijos entienden que ir a la universidad es un derecho, no es un bien que hay que pagar. Y poco se habla de esto, pero realmente estuvo en la base de lo que Fidel defendió en La historia me absolverá, el alegato político de la revolución, tras el asalto a los cuarteles Moncada y Carlos Manuel de Céspedes, y que se convirtió en la ruta y en la guía que implementó Cuba tras el triunfo de la revolución. El servicio público de salud, que nosotros entendemos que es un derecho humano y que además hemos intentado perfeccionar, no solamente desde la salud, sino también desde la biotecnología. Cuba tiene hoy uno de los portafolios más grandes que existen en biotecnología, más de 270 productos, poco se conoce de ello, como de muchas otras cosas. Y el momento cumbre estuvo, por ejemplo, durante la COVID, que alcanzamos tres vacunas anti-COVID, con las que logramos inmunizar a toda nuestra población.
Realmente no me corresponde hacer comparaciones porque entendemos que cada país, cada nación define los destinos de su pueblo y creo que de alguna manera en ese respeto a la no injerencia es que hemos defendido nuestro proyecto social. Pero sí le comparto que para quienes nacimos con el derecho a la salud, a la educación y a todos esos servicios de forma gratuita, entendemos que la salud no es un producto para comprar y vender, sino es un derecho que seguiremos defendiendo tener de manera pública en nuestro país, a pesar de que sufre igual que otros sectores los embates, los bloqueos. Y que entendemos además que representa la noción de la humanidad que queremos compartir con el mundo. No sé si esto responde a su pregunta, pero igual estoy abierto si quisiera hacer alguna indagación. Jos nyt yrittäisin vastata tähän laajaan kysymykseen, niin Kuubassa vallankumouksen tärkeimpiä saavutuksia mielestäni olivat nimenomaan se, tai oli nimenomaan se, että pystyimme luomaan julkiset palvelut, kulttuurin, urheilun ja kaiken tämän, jota ei rajata rodun, varallisuuden tai yhteiskunnallisen aseman perusteella. Eroja on, tai siis tämä on nimenomaan isoin ero siinä, kun ajatellaan, että mitä oli aikaisemmin ja mikä on merkittävää. Ja esimerkiksi voimme ottaa sen, että tällä hetkellä kaikki lapset Kuubassa tietävät, että halutessaan he pääsevät myös yliopistoon. Ja Fidel itse asiassa jo, kun hän aloitteli vallankumousta Mongoliassa, niin hän linjasi, että nimenomaan terveys ja sen terveyspalveluiden takaaminen koko väestölle oli ehdottomasti niin kuin yksi tärkeimmistä asioista. Ja näin tämän lisäksi, jonka useimmat varmaan tietävätkin jo Kuubasta, niin me olemme myös kehittäneet todella paljon meidän bioteknologian alaamme, ja meillä on siinä maailmanlaajuisesti jo yksi johtoasemista. Meillä on 160 erilaista tällaista tuotetta, jotka olemme kehittäneet tällä saralla, ja esimerkiksi koronapandemian aikana pystyimme kehittämään 3 erilaista rokotetta ja rokottamaan niiden avulla koko väestömme. Kaikki maat ovat tietenkin erilaisia ja on hyvin vaikea vertailla niiden tilanteita keskenään, mutta nimenomaan ilmainen terveys on asia, joka ei koskaan saisi olla kauppatavara tai hyödyke, vaan se pitää olla ihmisten oikeus. Ja tietenkin Kuubassa tämä oikeus nyt tällä hetkellä kärsii todella paljon kauppasaarrosta. Ja haluaisimme tästä huolimatta kuitenkin niin myös jakaa esimerkiksi tätä koronarokotetta ja muita saavutuksiamme koko maailmalle ja auttaa maailman ihmisiä myös kaikissa maissa saavuttamaan vastaavat palvelut. Mä vastaan sitten vähän erilaisesta kulmasta taas. Maite luetteli hyvin tällaisia perinteisempiä poliittisia tavoitteita. Ja Beatrice kuvasi, miten asiat on tehty Kuubassa. Mutta mä haluaisin nostaa juurikin tämän mainitsemani Kohei Saiton esityksen inspiroimana sellaisen näkökulman, että itse asiassa yksityisen pääoman ja yksityistämisen vastustaminen iskee suoraan siihen tuhokapitalismiin, joka tällä hetkellä uhkaa viedä koko maailman kohti tuhoaan ja loppuaan. Ja me tiedetään, että juuri tämä kapitalistinen järjestelmä on suurin ajuri, joka johtaa siihen, että maailmassa ilmastonmuutos kärjistyy ja sen seuraukset koko ajan pahenee. Ja tämä johtuu siitä, että jos ollaan vähän niin kuin kuvaan, tai luon tällaisen, kun täällä on näitä maalauksia seinillä, niin vähän tämmöisen maalauksen ikään kuin saatte tämän kuvan päähänne. Eli kapitalismi on loinen, joka elää ja hengittää nimenomaan yksityistä pääomaa ja sen voittoja. Kun yksityinen pääoma saa lisää tilaa, se loinen kasvaa. Siitä tulee semmoinen iso musta möykky. Kuvitelkaa semmoinen joku oikein iljettävä juttu, mikä vaan kasvaa ja paisuu.
Ja sen takia nimenomaan on äärimmäisen tärkeää, että vastustetaan yksityistämistä ja yksityisen pääoman kasvua. Julkiset palvelut puree suoraan kapitalismiin, ne vie siltä elinvoimaa, ja silloin se loinen, joka tällä hetkellä kasvaa ja voi hyvin, voidaan saada kuihtumaan. Ja meidän on pakko saada se kuihtumaan, koska muuten me kaikki kuollaan sen loisen takia. Mutta me voidaan poistaa se meidän systeemistä, ja siihen keinona on nimenomaan julkisten palveluiden kasvattaminen ja niiden roolin lisääminen, koska ne vie markkinaa pois siltä yksityiseltä pääomalta. Ne iskee suoraan siihen loiseen. Paras loiskäätö ikinä, puolustetaan julkisia palveluita. Kiitos, thank you. I will refer a question from the audience about our most favorite organization, NATO. This is simple and short, and for all of you, what are your thoughts on the enlargement, the ongoing enlargement of NATO? Simply as that. Eli kysyin, mikä on vieraiden mielipide NATOn laajentumisesta. Does Maite want to start? C'est clair. Ce n'est pas une question d'élargissement, c'est une question de finir avec l'OTAN. Et seulement nous pouvons finir avec l'OTAN si on construit un monde multipolaire. Ça, c'est l'unique solution. Pour chaque pays souverain, et nous n'avons pas aux États-Unis et son principal complice, l'Union européenne, pour dire au reste du monde ce qu'il doit faire. Haluaisin olla hyvin selkeä. Kysymys ei saisi olla, eikö voisi olla Naton laajentumista, vaan kysymys päivän järjestyksessä on se, miten lopetetaan Nato. Ja ainoa vaihtoehto on, että rakennetaan se on moninapainen maapallo. Maapallo ei, mutta sanotaan maailmaa. Moninapainen maailma, jossa jokainen maa on itsenäinen, jolle toteutetaan jokaisen maan itsemääräämisoikeuksia, jossa ei meillä ole USA eikä Euroopan unioni, jotka määräävät muiden maiden tahtoja ja miten niiden pitäisi tehdä. Täsmälleen samaa mieltä kuin Maite. Se on juuri näin. Ja sen lisäksi haluaisin vielä lisätä, että kun äsken puhuin loisista, niin tämä on, NATO on vaarallinen tauti, tappava tauti valitettavasti. Se vaarantaa tällä hetkellä Suomen turvallisuuden, koska se luo aivan tarpeetonta kärjistystä ja ristiriitaa Venäjän kanssa, joka tulee aina olemaan meidän naapuri. Me ei päästä naapuristamme eroon, se on aina siinä. Ja meidän pitää jotenkin pystyä pitämään sen kanssa sellaiset välit, että me ei ajauduta suoraan sotaan. Ja tällä hetkellä NATO-jäsenyys vaarantaa tämän tasapainon todella vakavasti ja saattaa mahdollistaa sen, että Suomeen tuodaan ydinaseita. Tällä hetkellä suomalaiset joukot osallistuu ydinsotaharjoitukseen. Vaikka silloin, kun tästä päätettiin liittyä NATOon, niin kovasti väitettiin, että tällaiset asiat pystytään demokraattisesti hallitsemaan ja estämään. Ei pystytä. Me ollaan nähty, että näin tehdään siitä huolimatta. Euroopan turvallisuus vaarantuu, koska Eurooppa tällä hetkellä ei tee asioita, ei taloudellisesti, ei puolustuksellisesti, ei poliittisesti, jotka hyödyttäisivät niin kuin Eurooppaa ja siellä asuvia ihmisiä. Puhumattakaan tietenkään nyt siitä, mitä Eurooppa tekee muulle maailmalle, mutta mennään järjestyksessä. Nyt ollaan tässä Euroopan kohdalla. Eli Eurooppaa ei hyödynnä
tai hyödytä se, että se on sitoutunut niin vahvasti NATOon, vaan Eurooppa joutuu käymään tulevaisuudessa todennäköisesti sodan Euroopan mantereella, jos tilanne ei ratkaisevasti muutu. Kaikki merkit viittaa siihen, ja monet uskoo, että 10 vuoden sisällä me nähdään sota oikeasti Euroopassa. Ja nyt joku sanoo, että on Ukrainakin Eurooppaa. Kyllä, se on sitä maantieteellisesti, mutta historiallisesti se ei ole Euroopan ydinalueita. Nyt puhutaan siis sodasta ihan oikeasti Euroopan sisällä. Se on hyvin suuri riski, jos Eurooppa ei pysty irtautumaan NATOsta, jos me ei pystytä luomaan uudenlaista poliittista ja etenkin puolustuspoliittista lähestymistapaa turvallisuuteen. Ja siinä Euroopan vasemmisto on ehdottanut, että meidän nimenomaan pitäisi pystyä luomaan jonkinlainen tasapaino ja ennen kaikkea neuvotteluyhteydet meidän lähialueisiin Venäjään, mutta myös esimerkiksi Turkin kanssa on jatkuvasti riski siitä, että jotain tapahtuu. Lähi-idän maat, niin kuin tällä hetkellä nähdään, on kaikkea muuta kuin tasapainoinen alue. Pohjois-Afrikka. Kaikki nämä alueet Euroopan lähettyvillä pitäisi saada jollain tapaa neuvottelemaan ja sopimaan asioista niin, että sodat ei eskaloidu siihen, että pudotetaan pommeja. Ja nyt jo olemassa olevat kriisit, Ukraina, Gaasa, eurooppalaisille lähimpinä pitäisi saada loppumaan. Mutta sitten NATO edustaa myös maailmanlaajuisesti valtavaa riskiä ihan jo sen takia, että se pyrkii päättäväisesti viemään nämä konfliktit myös Aasiaan. Kiinaa saarretaan tällä hetkellä samalla tavalla kuin Venäjää on saarettu NATOn toimesta. Se on jo tapahtumassa ja se lisää jännitteitä. Me nähdään koko ajan uutisia, joissa pelinappulana on Taiwan ja sen tilanne. Yhdysvallat haluaa pelata sillä, koska silloin se pystyy mahdollisesti luomaan sellaisen tilanteen, jossa Kiina pakotetaan vastaamaan sotilaallisesti. Ja siitä taas sitten lähtisi sellainen eskalaatio, joka oikeasti uhkaisi koko maailmaa, koska silloin puhutaan kahdesta hyvin johtavasta maailmantaloudesta, joilla on myös kaikkein suurimmat armeijat ja kyky nokittaa toisiaan vaikka kuinka paljon, jos se lähtee käyntiin. Mutta ennen kaikkea NATO on osa sellaista maailmanjärjestystä, joka on luotu sitä varten, että rikas länsi voi epäreilusti pitää kaikki ne saavutukset, jotka me ollaan onnistuttu saamaan sillä, että me ollaan alistettu kaikki muut maanosat, koko muu maailma, just läntisten johtavien valtojen palvelukseen. Otettu sieltä kaikki pääomat, otettu sieltä kaikki ihmistyövoima, mitä ollaan tarvittu, jopa ihmisiä orjiksi ja muuten niin kuin alistetusti työskentelemään, kaikki niiden resurssit ja kaikki se on tuotu tänne Eurooppaan. Tässä kohtaa Eurooppa on se loinen, jonka poikasia on sitten Yhdysvallat ja Australia, jossain määrin joku Japani ja Etelä-Koreakin. Ja tätä puolustamaan on luotu NATO. Se on se työväline tai se uhkatekijä, jolla tämä loiselio sitten puolestaan pidetään hengissä. Jos NATOa ja sen sotilaspelotetta ei olisi olemassa, niin Euroopalla, Yhdysvalloilla, lännellä ei olisi mahdollista pitää tätä asemaansa. Sinä päivänä, kun NATO hajoaa, joudutaan neuvottelemaan hyvin monta asiaa uusiksi. Ja sen takia Yhdysvallat tulee tekemään kaikkensa, jotta NATO edelleen olisi olemassa, jotta sitä voitaisiin käyttää lännen etujen puolustamiseen, varjelemiseen ja kaikkia sitä uhkaavien alistamiseen. Kiitos, thank you. We still have time for short closing arguments from all of you. Before that, little information. Eli vielä ennen lyhyitä loppupuheenvuoroja pieni infopläjäys. Eli tällä hetkellä on 2 keskustelua muutakin käynnissä, johon voitte tästä sitten jatkaa.
Tila kakkosessa on keskustelussa rauha- ja maahanmuuttopolitiikka. Tila kolmosessa Länsi-Sahara-keskustelu, eli Afrikan viimeisestä siirtomaasta. Ja tänään sitten vielä on joukkoliikennekeskustelu luvassa tila kakkosessa sekä vapautuksen teologiasta myöhemmin tuolla. Nämä alkavat 4:ltä, niin tila kolmosesta. Mutta nyt päästään loppupuheenvuoroihin. Olisiko Tiina tällä kertaa aloittava, niin saamme sitten vieraille viimeisen sanan. Joo, mun mielestä siis, no haluan kiittää kaikkia paikalle saapuneita. Kiitos siitä, että olette täällä. Vaikka meitä ei ole kauhean montaa, niin mä uskon, että tällaiset keskustelut on merkittäviä ja kaikki osallistujat, läsnäolijat saavat näistä jotain. Ja meidän ennen kaikkea, jos me halutaan luoda joukkoliikettä, niin meidän pitää myös yhdessä tehdä joukolla näitä päätöksiä. Meidän pitää yhdessä keskustella, meidän pitää olla moniäänisiä, päästää ääneen myös ihmisiä, jotka on eri mieltä kuin me, jotta me voidaan luoda parempaa keskustelua, parempia argumentteja. Ja se onnistuu parhaiten just tällaisissa tiloissa, jotka on täysin meidän omia, joita kukaan muu, etenkään että esimerkiksi Suomessa tällä hetkellä tämä meidän hallitus, ei pysty määräämään. Siinä on oma etunsa, että on pieni ja joutuu raapimaan kasaan omat rahansa, mutta ainakaan hallitus ei pysty tekemään sellaista päätöstä, jolla se lopettaisi Suomen kommunistisen puolueen. Me ei saada puoluetukea, joten sitä ei voi lakkauttaa, sori siitä. Tai meidän lehden tiedonantajan. Siinäkin on niin vankka pohja meidän omassa tulonhankinnassa, että me itse päätetään, minkälaista lehteä ja miten me julkaistaan. Tällaiset asiat on osoittautuneet tämän päivän Suomessa valitettavan tärkeiksi, koska on käynyt ilmeiseksi, että ilman tällaista omaa pohjaa meidän hallitus tekee todella räikeitä päätöksiä ja pyrkii suoraan rajaamaan demokratiaa ja demokraattisesti toimivia järjestöjä, jos niistä ei pidetä, jos ne ei vastaa heidän poliittisia näkemyksiään. Pidetään siis kiinni meidän omasta lehdestä ja vapaudesta. Well, I just say a few words more because I think it has been a very useful exchange, and I really appreciate once more the opportunity that the festival has given to the Embassy of Cuba with its presence. In this minute, I received a message from my relative in Cuba. There's still the difficulties in the national energetic system, so it's a very hard moment, and it's the solidarity of the world who keep us stand, even though those who had proposed to surrender us hit the idea that Cuba will betray its principles. We will never surrender because we are a great land, we have the great people, and we know what we are defending is the most equal, justice, and equitative system that we've ever had on earth. We really appreciate the support we've received from many of the friends all around the world, from the left in Europe, and from the SKP in Finland, from the friends in some other movements that accompany Cuba in these purposes and support our ideals as well. We just want to say to all of you, thank you. We are in here and we are we feel honored to have the possibility of exchanging this morning with all comrades who get together to listen to what we would like to share with you this morning. Thank you so much. Kiitos kaikille. Tämä keskustelu on taas osoittanut sitä, miten tärkeä media tiedonantaja on ja ylipäätään SKP ja tämä tilaisuus. Kiitos Kuuban lähetystön puolesta. Vielä kerran siitä, että voidaan tuoda esille täällä meidän ajatuksia. Kiitos kaikille solidaarisuudesta, jota osoitatte Kuuballe ja sen kansalle. Se pitää meitä pystyssä. Emme ole antautumassa, vaan aiomme taistella oman mallimme puolesta. Olemme rohkeita ja haluamme pitää kiinni tasa-arvoisesta järjestelmästämme. Kiitos ystävällisestä tuesta.
Euroopan vasemmistolle, SKP:lle ja kaikille, jotka auttavat ja tukevat. Kiitos teille. Kiitän myös mahdollisuudesta vaihtaa ajatuksia teidän kanssanne tänään. Kiitos. Kiitos, comrades. Ja minäkin kiitän ja kuulin tuosta, että puheenvuorot olivat siinä.